viimeinen aamu Saksassa. Oli kohtuullisen harmaa, 0-2 astetta lämmintä koko päivän, tai kylmää, miten vain. Ei onneksi satanut juurikaan mitään, että kuivat kelit tai tiet kuivu päivän mittaan. Ja sitten oli matkan ensimmäinen stau. Tosin onneksi lyhytaikainen, että se ei kestänyt kuin ehkä 10 minuuttia, mutta jo tästä huomaa, että rekkoja on ja sitten kun ne pysähtyy, niin ei kukaan pääse juuri mihinkään. Plus tietyöt päälle, niin soppa on valmis. Eikä keitto ollenkaan. Saksan viimeinen yö oltiin Untermöhlessä, semmoisessa pienessä tyypillisessä majatalossa tai hotellissa. Vähän vanhanaikainen, mutta ihan toimiva siisti. Hämmentävintä oli löytää aamulla aamupalahuone ja tässä näyte siitä, kuinka palasimme sieltä. Huomaa, että video on nopeutettu ja silti se kestää ja kestää eikä lopu millään. Tästä lähdimme sitten kohti Augsburgia. Olemme siellä käyneet vuosia sitten jo aikaisemminkin. Nyt kävimme vain tankkaamassa ja hieman viimeisiä ostoksia tekemässä. Polttoaineiden hintataso ihan kohtuullisia. Pumppu oli mahdottoman hidas, mutta onneksi Saksassa on vielä järki päässä ja tämän pistoolin saa lukittua. Ei tarvitse pitää kädellä kättä asennossa polttoainetankin edessä. Ranskan maanteille kuuluvat liikenneympyrät ja hidastetöyssyt. Italiassa kapeat kadut ja tiet ja aika jännä ajokulttuuri. Sveitsissä erinomaiset tiet, säntillisyys. Saksassa rekat. Niitä on sitten niin kuin järjetön määrä. Joskus tulee vähän mieleen, että onko ne kaikki ihan tarpeellisia ja mitä ihmettä ne yleensä kuskaa. Hyvää iltaa, eli hep. Kello on 22.15. Olemme Travemundessa. Ajettiin juuri 850 kilometriä. Lähdettiin joskus vähän ennen puolta päivää liikenteeseen. Ja tarkalleen ottaen, kauankos me ajettiin? Me ajettiin muutama kerran pysähyttiin, syömässä käytiin ostoksilla. Laskeskelin, että tuolla meni parhaimmillaan 3 tuntia ajettiin sille, että keskituntinopeus oli noin 125. Se on jo aika hyvin, vaikka siellä oli tietöitäkin jonkun verran ja semmoista. Mutta joo, vedetäänpä pikainen summaus. Viimeisessä osassa tulee kuitenkin vielä lisää näitä juttuja, mutta kaikissa käymissämme ausfarteissa, niin ne on semmoisia pikkukyliä. Niitä on tuolla aika paljon tuolla Saksan maalla, Ausfartteen. Käytiin kahvilla ja todettiin, että nehän kummallisia. Visa ei muka kelvannut niille. Ja mä sanoin, että siinä kortissa on myös debiittiä. Ei kelvannut.
piti ruveta käteisellä maksamaan sitten viimeisenä päivänä. Kaikki Italiat, Andorrat ja Espanjat on kierretty, niin ei mitään ongelmia korttien kanssa, mutta Saksassa. No, selvittiin siitä, saatiin kahvit ja pullat sieltä. Joo, tässä nyt menee jonkun aikaa ennen kuin päästään laivaan. Semmoinen pikainen huomio, että saksalaiset autoilijat moottoritiellä, niin ne on vähän kummallisia. Ne ajaa uusilla autoilla tai uudehkoilla ja ne ei osaa käyttää cruisea. Ne saattaa ajaa 150 tai 200 ohi ja mä ajan koko ajan 140 cruise päällä. Niin yhdenkin auton me ohitettiin semmoisen puolen tunnin aikana vissiin 3-4 kertaa. Ja mulla on nopeus koko ajan se sama. Niin en mä ymmärrä. Joo. Mutta näistä ja kaikesta muustakin, niin sitten siinä päätösosassa ehkä vähän höpötellään lisää. Nyt on ajot ajettu käytännössä Euroopassa. Nämä on 600 kilometriä kotomaassa. Vähän reilukin itse asiassa Tampereen kautta kerellä. Mutta. Semmosta. Jatketaan vähän jollain muulla ehkä tässä. Laivamatka Travesta Helsinkiin oli käytännössä samanlainen kuin jaksossa 2. Sillä ehdotuksella, että lähdimme yöllä 2.45. Hyttiluokka oli jonkin verran alempi. Mutta samalla lailla syötiin, nukuttiin, tehtiin ristikoita. Syötiin, nukuttiin, syötiin, tehtiin ristikoita. Ja olla öllötettiin. Nyt on matkalla oltiin tuolla. Nyt me ollaan, missä me ollaan? Me ollaan tuolla. Viimeisen ajopäivän aamu olimme siis yötä Pirkanmaalla ja 400, vähän reilu 400 kilsaa vielä jäljellä. Oli pakkasta yöllä ja aamulla tiet olivat hyvin liukkaita, mutta onneksi aurinko paistoi. Se vähän valaisi mieltä ja mukava loman lopetus.
peruutin auton talliin. Hep. 7400 kilometriä myöhemmin ollaan kotona. Tänään oli vielä 450 kilsaa ehkä, vähän reilu. Käytiin Oulussa hakemassa yksi perheenjäsen kotiin ja kaupassa. Ja kyllähän se tollasen, kun ajelee tuhansia kilometriä muualla kuin kotomaassa, niin sitten kun tulee kotiin, niin kaikki on vähän ankeeta. Siihen sopi oikein hyvin tässä kotomaan kamaralla kuunnettiin tuommoista äänikirjaa Joutoretki, kirjoittana Jana Jantso-Jokelin ja Touko Hujanen. Jos ei ole sitä lukenut, niin kannattaa lukea. Ja jos on lukenut tai kuunnellut, niin ymmärtää hyvin, että se sopii meille hyvin tähän loppumatkaan kuunnelmaksi. Joo. Tainan lähteä syömään ja uunin lämmitykseen ja pyykinpesuun ja matkalaukkujen purkamiseen ja mitähän muuta. Mutta kiitos tästä. Yksi jakso vielä. No kuka siellä? Moi. Tultiin kotiin. No niin.